Oppitunti 1. Muutosten tarkkaileminen. On mielenkiintoista ajatella ihmisten käyttäytymistä, jotka ovat eläneet koko tämän ajanjakson. Täysin. Muutokset ovat vaikuttaneet niin merkittäviltä vuosien varrella. Millaiset muutokset ovat mielestäsi vaikuttaneet eniten ihmisten käyttäytymiseen? Uskon, että teknologisilla edistysaskelilla on ollut valtava rooli vuorovaikutuksessamme. Se on hieno pointti. Sosiaalinen media on muuttanut viestintätyyliämme. Eikö? Ihmiset ovat enemmän yhteydessä toisiinsa, mutta joskus se tuntuu vähemmän henkilökohtaiselta. Täsmälleen. Se on kaksiteräinen miekka. Miten luulet tämän vaikuttavan ihmissuhteisiin? Uskon, että se voi luoda väärinkäsityksiä, mutta myös edistää uusia yhteyksiä. Kyllä, kyse on tasapainon löytämisestä online ja kasvokkain tapahtuvan vuorovaikutuksen välillä. Oppitunti 2. Pakkaaminen seikkailua varten. Älä unohda pakata mukaan vaelluskengät, aurinkovoidetta, hyönteiskarkotteita ja ensiapulaukku. Täysin. Ne ovat välttämättömiä turvallisen ja nautinnollisen vaelluksen kannalta. Mitä muuta arvelet tarvitsevamme matkallemme? Ehkä välipaloja ja runsaasti vettä nesteytyksen ylläpitämiseksi. Hieno idea. Energiapatukat ovat aina hyvä vaihtoehto. Kyllä, ja meidän pitäisi myös tuoda kartta tai ladata joitain vaellussovelluksia. Se on fiksua. On helppo eksyä ilman oikeaa opaasta. Ehdottomasti. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan polkuja ja nauttimaan luonnosta. Minä myös. Siitä tulee muistettava seikkailu. Oppitunti 3. Ruuanlaitto yhdessä. Se on hyvä suunnitelma. Aloitan kuulottamalla sipulia ja valkosipulia. Kuulostaa täydelliseltä. Nämä maut parantavat ruokaa todella paljon. Sen jälkeen voin lisätä tomaatit ja antaa kiehua. Hienoa. Pitäisikö meidän maustaa se kypsennyksen aikana? Kyllä, yrttien lisääminen tekee siitä vieläkin maukkaamman. Mitä yrttejä meidän pitäisi mielestäsi käyttää? Basilika ja oregano toimivat hyvin yhdessä. Rakastan niitä. Se tekee ruuasta myös upean tuoksun. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä, kun kaikki on valmista. Oppitunti 4. Matkasuunnitelmat. Kauanko aiot jäädä? Vain viikkoja sitten takaisin kotiin. Se kuulostaa kivalta. Viikko on hyvä aika rentoutumiseen. Täsmälleen. Haluan tutkia niin paljon kuin voin tuona aikana. Onko sinulla jokin tietty matkasuunnitelma? Minulla on muutama paikka mielessä, mutta olen myös avoin ehdotuksille. Se on paras tapa matkustaa. Spontaani tutkiminen voi johtaa suuriin seikkailuihin. Täysin. Rakastan löytää piilotettuja helmiä matkan varrella. Siitä tulee varmasti jännittävä matka. Oppitunti 5. Pysy motivoituneena. Miten pysyt motivoituneena käymään kuntosalilla joka päivä? Löydän treenikaverin ja pidämme toisiamme tilivelvollisina. Se on fiksu strategia. Tuen saaminen on suuri ero.
Ehdottomasti. On hauskempaa treenata yhdessä. Onko sinulla tietty aikataulu treenillesi? Kyllä, tapaamme yleensä aamulla aloittaaksemme päivämme oikein. Se on loistava tapa pysyä energisenä. Millaisia treenejä teet? Yhdistämme sen kardio- ja voimaharjoitteluun pitääksemme asiat mielenkiintoisena. Kuulostaa vakaalta suunnitelmalta. Minun täytyy ehkä joskus liittyä teidän molempien joukkoon. Oppitunti 6. Huoneiden saatavuus. Kyllä, meillä on sinulle huone. Fantastinen. Odotamme innolla oleskeluamme. Mitä mukavuuksia tarjoat? Meillä on uima-allas, kuntosali ja ilmainen aamiainen. Se kuulostaa upealta. Onko allas avoinna ympäri vuoden? Kyllä, se on. Se on lämmitetty, joten voit nauttia siitä myös talvella. Täydellinen. Rakastan uimista. Entä kuntosali? Kuntosali on hyvin varustettu uusimmilla laitteilla. Se on hienoa. Haluan ehdottomasti pysyä treeneissäni. Täysin. Voit myös tutustua läheisiin kävelyreitteihin. Oppitunti 7. Anastasia ja Venäjän vallankumous. Tarina Anastasiasta ja Venäjän vallankumouksesta on niin kiehtova. Kyllä, 1900-luku toi monia muutoksia Venäjälle. Se teki. Anastasian tarina on sekoitus mysteeriä ja tragediaa. Täsmälleen. Mitkä olivat mielestäsi vallankumouksen suurimmat vaikutukset? Monarkian kaatuminen oli valtava muutos vallan dynamiikassa. Oikein. Se muutti monien ihmisten, myös kuninkaallisen perheen, elämän. Ihmettelen, kuinka Anastasian elämä olisi ollut erilaista ilman vallankumousta. Kiinnostavaa ajatella. Hän syntyi sellaiseen etuoikeuteen. Kyllä, ja sitten kaikki muuttui niin dramaattisesti. Oppitunti 8. Matka Balille. Kävin hiljattain matkalla Balilla viime kuussa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Balilla on niin mielenkiintoisia paikkoja tutkia. Se todella tekee. Rannat ja temppelit olivat aivan upeita. Oletko käynyt tietyissä temppeleissä? Kyllä, kävin Uluvatun temppelissä. Näkymät sieltä olivat henkeä salpaavat. Olen kuullut, että auringonlaskunäkymät ovat upeita. Ne todella ovat. Taivaan värit olivat uskomattomia. Mistä muusta pidit Balilla? Paikallinen keittiö oli herkullista. Kokeilin niin monia uusia ruokia. Oppitunti 9. Pianon soitto. Soitatko sinä pianoa? Kyllä, teen. Se on yksi lempiharrastuksistani. Mahtava. Esitätkö missään bändissä tai soolona? Soitan enimmäkseen yksin, mutta olen liittynyt joihinkin pieniin kokoonpanoihin. Se kuulostaa hauskalta. Millaista musiikkia pidät soittamisesta? Rakastan klassista musiikkia, mutta pidän myös jatsista. Pianon jatsin täytyy olla todella ilmeistä.
Se on. Improvisaatio tuo niin paljon luonnetta musiikkiin. Haluaisin kuulla sinun soittavan joskus. Oppitunti 10. Henkilökohtainen tarina. Se on tarina, jota en lukenut kirjasta tai oppinut luokkahuoneessa. Todella. Mitä tarkoitat? Näin sen ja koin sen, kuten monet teistä. Se kuulostaa kiehtovalta. Mistä kokemuksesta oli kyse? Kyse oli haasteiden voittamisesta ja kestävyyden löytämisestä. Tällaiset tarinat ovat usein vaikuttavimpia. Täsmälleen. He opettavat meille oppitunteja, joita emme voi oppia pelkästään opiskelemalla. Olen täysin samaa mieltä. Tosielämän kokemukset muokkaavat meitä. Kyllä, ja ne usein inspiroivat myös muita. Oppitunti 11. Valokuvausintohimo. Kameralla voi silti ottaa kauniita kuvia, jopa yksinkertaisella asetuksella. Se on niin totta. Kyse on näkökulmasta ja hetkestä. Täsmälleen. Mistä valokuvaamisesta pidät eniten? Rakastan luonnon ja ihmisten rehellisten hetkien vangitsemista. Ne ovat mahtavia aiheita. He kertovat niin runsaita tarinoita. Kyllä. Jokainen kuva voi herättää erilaisia tunteita. Onko sinulla äskettäin ottamasi suosikkikuva? Kyllä minä. Se on kuva auringonlaskusta vuorten yli. Se kuulostaa upealta. Haluaisin nähdä sen joskus. Oppitunti 12. Lippujen varaaminen. Suunnitellaan 2 esitystä, yksi aamulla ja toinen myöhään iltapäivällä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Varataan sitten liput iltapäivälle. Hyvä idea. Se antaa meille aikaa tutkia ennen esitystä. Täsmälleen. Voimme napata lounaan myös lähistöltä. Onko sinulla mielessä jokin tietty ravintola? Olen kuullut hienoja asioita tuosta nurkan takana olevasta italialaisesta paikasta. Täydellinen. Rakastan italialaista ruokaa. Mikä on lempiruokasi? En voi vastustaa hyvää lasagnea. Entä sinä? Olen spagetti carbonaran fani, se on niin rikas ja herkullinen. Oppitunti 13. Viisaat päätökset. Otetaan se sitten. Parempi olla turvassa, eikö? Minusta se on viisas päätös. Täsmälleen. Odottamattomiin on aina hyvä varautua. Mitä meidän pitäisi mielestäsi priorisoida matkallamme? Mielestäni meidän pitäisi ensin keskittyä välttämättömien tavaroiden pakkaamiseen. Samaa mieltä. Näin emme unohda mitään tärkeää. Pitäisikö meidän tehdä myös tarkistuslista seurataksemme tilannetta? Kyllä. Se varmasti auttaisi meitä pysymään järjestyksessä. Mennään sitten. Yhdessä valmistautuminen on hauskaa. Oppitunti 14. Uuden-Seelannin maatilat. Tiesitkö, että myös Uuden-Seelannin maatilat ovat kuuluisia herkullisista hedelmistään? Kyllä. Olen kuullut, että heidän kiivit ja omenat ovat poikkeuksellisia. Täsmälleen.
Ilmasto on täydellinen erilaisten hedelmien kasvattamiseen. Haluaisin joskus käydä näillä maatiloilla. Olisi mahtavaa nähdä hedelmätarhat henkilökohtaisesti. Ja tuoreiden hedelmien maistaminen suoraan puusta kuulostaa ihanalta. Ehdottomasti. Onko sinulla suosikkihedelmiä Uudesta-Seelannista? Luulen rakastavani heidän kirsikoitaan, olen kuullut, että ne ovat makeita ja mehukkaita. Ne todella ovat. Suunnitellaanpa matka sinne jonain päivänä. Oppitunti 15. Presidentin pyrkimykset. Tiedätkö, on kiehtovaa, kuinka hahmo voi olla niin tunnettu Teksasin ulkopuolella. Täysin. Se saa sinut ihmettelemään, miksi niin monet ihmiset halusivat hänen asettuvan presidentiksi vuonna 2000. Eikö? Näyttää siltä, että jopa ihmiset muista valtioista näkivät hänessä jotain erityistä. Ehkä se oli hänen karismansa tai hänen politiikkansa, joka resonoi yleisön keskuudessa. Täsmälleen. On mielenkiintoista, kuinka persoonallisuus voi ylittää alueelliset rajat. Luuletko, että hänen taustansa vaikutti vetoomukseen? Ehdottomasti. Hänen kokemuksensa muovasivat hänen näkemystään ja tekivät hänestä samankaltaisen monille. Ja eikö olekin kiehtovaa, kuinka tiedotusvälineet voivat vahvistaa tällaisia lukuja? Varmasti. Media voi luoda narratiivia, joka vaikuttaa merkittävästi yleiseen käsitykseen. Oppitunti 16. Vihreät aloitteet. Uskon, että puita istuttavien organisaatioiden tukeminen voisi todella vaikuttaa. Se on hieno pointti. Puilla on niin tärkeä rooli ympäristössämme. He tekevät. Ne eivät ainoastaan tarjoa happea, vaan ne auttavat myös torjumaan ilmastonmuutosta. Täsmälleen. Lisäksi ne luovat elinympäristöjä lukemattomille lajeille. Ja älkäämme unohtako, kuinka ne lisäävät yhteisöjemme kauneutta. Täysin. Se on kuin antaisi takaisin luonnolle samalla kun parannamme ympäristöämme. Luuletko, että ihmiset ovat tietoisempia tästä asiasta? Toivon niin. Tietoisuus on ensimmäinen askel kohti positiivista muutosta. On innostavaa nähdä yksilöiden ja ryhmien tekevän toimia vihreämmän tulevaisuuden puolesta. Oppitunti 17. Projektin hallinta. Meidän on todella seurattava kaikkea, se on ratkaisevan tärkeää hankkeen onnistumisen kannalta. Kyllä, olen täysin samaa mieltä. Erinomainen viestintä on avain väärinkäsitysten välttämiseen. Ja meillä ei ole varaa viivästyksiin, jokainen askel on tärkeä määräajan saavuttamisessa. Täsmälleen. On tärkeää pysyä raiteilla, varsinkin kun liikkuvia osia on niin paljon. Oletko tarkistanut tiimin edistymisestä? Ei vielä, mutta aion tehdä sen myöhemmin tänään varmistaakseni, että kaikki ovat yhtä mieltä. Se kuulostaa hyvältä. On tärkeää, että pidämme kaikki ajan tasalla ja motivoituneina. Täysin. Joukkueen moraali voi todella vaikuttaa tuottavuuteen. Varmistamme, että säilytämme tämän vauhdin, kun kuljemme eteenpäin. Oppitunti 18. Sosiaalinen etiketti. On mielenkiintoista, kuinka kohteliaisuus voi todella muuttaa sosiaalista dynamiikkaa. Se on totta. Kohtelias ihminen välttää usein muiden ärsyttämistä, varsinkin julkisissa tiloissa.
Täsmälleen. Pienet asiat, kuten musiikin soittamatta jättäminen liian kovaa, vaikuttavat pitkälle. Kyllä. Se osoittaa huomioimista ympärilläsi olevia kohtaan. Ja ympäristön tiedostaminen on osa kunnioittamista. Täysin. Kyse on miellyttävän ympäristön luomisesta kaikille. Luuletko, että ihmiset ovat yhä vähemmän tietoisia sosiaalisesta etiketistä? Joskus se tuntuu siltä, mutta uskon, että monet arvostavat edelleen kohteliaisuutta. Se on hyvä pointti. Ystävällisyys voi todella vaikuttaa vuorovaikutukseen. Oppitunti 19. Kotiinpaluu. Hän on aina iloinen päästessään kotiin Walesiin, missä hänen ystävänsä ovat. Se kuulostaa ihanalta. Tuttuihin paikkoihin paluussa on jotain erityistä. Täysin. On lohdullista olla ystävien ja perheen ympäröimänä. Ja eikö olekin hienoa olla uudelleen yhteydessä läheisiisi poissaolon jälkeen? Kyllä. Ne hetket luovat kestäviä muistoja ja vahvistavat siteitä. Lisäksi on mukava jakaa tarinoita ja kokemuksia poissaoloajasta. Täsmälleen. Se on kuin olisi kiinni toistensa elämästä. Ja kannustavassa ympäristössä oleminen voi olla niin virkistävää. Ehdottomasti. On tärkeää, että sinulla on paikka, jossa tunnet olosi kotoisaksi. Oppitunti 20. Vieraanvaraisuus. Haluamme, että jokaisella vieraallamme on mukava oleskelu. Se on niin tärkeä osa vieraanvaraisuutta. Mukavuus on avainasemassa. Täysin. Se tekee valtavan eron kokonaiskokemuksessa. Lisäksi vieraanvarainen ilmapiiri rohkaisee vieraita palaamaan. Täsmälleen. Kyse on ikimuistoisen kokemuksen luomisesta. Luuletko, että pienet eleet voivat lisätä mukavuutta? Ehdottomasti. Pienet asiat, kuten puhtaat pyyhkeet tai lämmin tervetulotoivotus, auttavat pitkälle. Kyllä. Juuri niitä harkittuja yksityiskohtia vieraat arvostavat eniten. Ja sen varmistaminen, että kaikki tuntevat olonsa arvostetuiksi, on olennaista ravintola-alalla. Oppitunti 20. Matkasuositukset. Siellä on niin monia nähtävyyksiä, se on ylivoimaista. Tiedän. Onko tällä alueella suositeltuja majoituspaikkoja? Kyllä, ehdottomasti. Olen kuullut hienoja asioita muutamista paikallisista hotelleista. Se on hyvä tietää. Mukava majoitus voi parantaa matkakokemusta. Täsmälleen. On mukavaa, että on viihtyisä paikka palata tutustumisen jälkeen. Ja se, että olet lähellä nähtävyyksiä, tekee siitä vielä paremman. Kyllä. Mukavuus on avainasemassa matkoilla. Joten, pidätkö hotelleista vai loma-asunnoista matkustaessasi? Yleensä kalistun loma-asunnon puoleen kodikkaamman tunnelman vuoksi. Oppitunti 22. Edullinen asuminen. Löysin paikan $300 kuukaudessa, ja apurahat sisältyvät hintaan. Kuulostaa uskomattomalta kaupalta. Miten löysit sen? Näin mainoksen verkossa ja päätin soittaa ennen 6, kuten he ehdottivat. Älykäs liike. On aina hyvä toimia nopeasti, kun löytää jotain edullista.
Ehdottomasti. Olin yllättynyt siitä, kuinka monta vaihtoehtoa siellä on. Mukava nähdä, että budjettiystävällisiä vaihtoehtoja on vielä tarjolla. Eikö? Varsinkin nykymarkkinoilla, joilla hinnat voivat olla niin korkeita. Aiotteko vierailla paikassa pian? Kyllä, haluan tarkistaa sen ja nähdä, vastaako se tarpeitani. Oppitunti 23. Olympiaperintö. Eikö olympialiike perustettu muutama vuosikymmen sitten? Kyllä, se oli. Ei kuitenkaan ole selvää, noudattaako kokoomus perustajansa alkuperäistä suunnitelmaa. Se on mielenkiintoinen pointti. Visio näyttää kehittyneen ajan myötä. Täysin. Painopiste on siirtynyt tavoille, joista jotkut eivät ehkä ole samaa mieltä. Ovatko muutokset mielestäsi hyödyttäneet pelejä? Vaikea sanoa, jotkut näkökohdat ovat nyt varmasti kaupallisempia. Totta. Urheilun ja liiketoiminnan välillä on säilytettävä tasapaino. Täsmälleen. Pelien hengen säilyttäminen on ratkaisevan tärkeää sen eheyden kannalta. On mielenkiintoista nähdä, miten liike kehittyy jatkossa. Oppitunti 24. Mukavuusvinkkejä. Kyllä, minulla on hyviä vinkkejä mukavuuden lisäämiseksi. Se on varsin kätevä. Se on hienoa kuulla. Mutta miksi tarvitset vinkkejä? Etsin jatkuvasti tapoja tehdä päivittäisistä tehtävistä helpompaa ja tehokkaampaa. Tuossa on järkeä. Pienet säädöt voivat säästää paljon aikaa. Täsmälleen. Huomaan, että ennakkosuunnittelu auttaa todella virtaviivaistamaan päivääni. Täysin. Onko sinulla tiettyjä rutiineja, joita noudatat? Kyllä minä. Aamut ovat tärkeitä, joten valmistan kaiken edellisenä iltana. Se on fiksu lähestymistapa. Se luo positiivisen sävyn loppupäivälle. Kyllä, ja se antaa minulle enemmän aikaa muihin toimintoihin, joista pidän. Oppitunti 25. Urheilun haasteet. Hänellä oli kauden aikana monta kenttää. Kuulostaa siltä, että hän kohtasi melkoisen haasteen. Miten hän hoiti sen? Huolimatta siitä, että sekä fanit että pelaajat pilkkasivat häntä, hän säilytti malttinsa. Se on vaikuttavaa. Keskittyminen paineen alla ei ole helppoa. Täysin. Hänen päättäväisyytensä loisti todella läpi tämän kauden. Onko hän saavuttanut merkittäviä menestyksiä vaikeuksista huolimatta? Kyllä, hänellä oli merkittävä kausi ja hän osoitti kriitikot väärässä. Se on inspiroivaa. Se osoittaa joustavuutta vastoinkäymisissä. Täsmälleen. Se on muistutus siitä, että kova työ voi johtaa menestykseen. Oppitunti 26. Erojen ymmärtäminen. Ennakkoluulot johtuvat usein syntymämme olosuhteista, eikö niin? Kyllä, ja joskus erimielisyytemme ovat niin syvät, että se luo jakautumista. Se on valitettavaa, varsinkin kun jaamme saman maanosan. Täysin. Se saa sinut ihmettelemään, kuinka voimme ylittää nämä aukot. Koulutus ja avoin keskustelu ovat välttämättömiä toistensa ymmärtämiselle. Varmasti. Empatialla on valtava rooli esteiden murtamisessa.
Oletko huomannut inklusiivisuuden edistämiseen tähtääviä aloitteita? Kyllä, on enemmän ohjelmia, jotka keskittyvät monimuotoisuuden ja hyväksynnän edistämiseen. Se on rohkaisevaa. Se on askel kohti yhtenäisempää yhteiskuntaa. Oppitunti 27. Päivittäistavarakaupan asetukset. Pidän sen mielessä. Onko sinulla suosikkiruokakauppaa? Kyllä, nautin todella shoppailusta paikallisilla luomumarkkinoilla. Se kuulostaa kivalta. Mistä pidät siinä eniten? Arvostan tuoreita tuotteita ja paikallisten tuotteiden monipuolisuutta. Se on aina plussaa. Myös paikallisten viljelijöiden tukeminen on tärkeää. Ehdottomasti. Tuntuu hyvältä tietää, mistä ruokani tulee. Oletko kokeillut uusia reseptejä sieltä ostamistasi aineksista? Kyllä. Olen kokeillut erilaisia hedelmiä ja vihanneksia. Se kuulostaa hauskalta. Tuoreista raaka-aineista valmistaminen voi olla niin palkitsevaa. Oppitunti 28. Taloudellinen vaikutus. Hyötyvätkö paikalliset ihmiset todella uusista työpaikoista, kun työttömyys on korkea? Vastaus näyttää olevan sekä kyllä että ei, riippuen eri tekijöistä. Se on mielenkiintoista. Mitkä tekijät vaikuttavat tähän tulokseen? No, luotujen työpaikkojen tyypeillä ja niiden saavutettavuudella on valtava rooli. Täysin. Jos työpaikat eivät sovi paikalliselle väestölle, siitä ei ole paljon apua. Täsmälleen. Lisäksi koulutus ja koulutus ovat olennaisia pitkän aikavälin hyötyjen kannalta. Kyse ei siis ole vain työpaikkojen luomisesta, vaan myös niiden kestävyyden varmistamisesta. Kyllä, ja varmistamalla, että paikalliset yhteisöt ovat mukana prosessissa. Se kuulostaa tasapainoiselta lähestymistavalta talouskehitykseen. Oppitunti 29. Julkaisemisen tehokkuus. On kiehtovaa, kuinka pitkälle teknologia on edennyt julkaisemisessa. Kyllä, ja sen avulla voimme julkaista papereita nopeammin ja halvemmalla. Täsmälleen. On hämmästyttävää ajatella nykyistä tehokkuutta. Viikoittainen lähetys ja ajat ovat molemmat mukautuneet tähän muutokseen. Täysin. Kyse on vain pysymisestä nopeatempoisessa maailmassa, jossa elämme. Oletko huomannut, kuinka digitaaliset alustat ovat muuttaneet tapaamme lukea? Kyllä. E-lukijat ja online-artikkelit tekevät tiedosta niin helposti saatavilla. Se on kuitenkin kaksiteräinen miekka, laatu voi joskus kärsiä. Totta. Nopeuden ja laadun tasapainottaminen on erittäin tärkeää kustannusalalla. Oppitunti 30. Kuljetuksen ajoitus. Bussit kulkevat yleensä 10–15 minuutin välein reitistä riippuen. Se on aika kätevää. Toimivatko ne ajallaan koko päivän? Se riippuu vuorokauden ajasta, mutta yleensä he ylläpitävät hyvää aikataulua. Se on lohduttavaa. Inhoan pitkiä aikoja bussipysäkillä odottamista. Minä myös. On mukava tietää, ettet joudu odottamaan ikuisuuksia. Onko jotain tiettyjä reittejä, jotka pidät luotettavampina? Pääreitit ovat yleensä johdonmukaisempia, etenkin ruuhka-aikoina.
Hyvä tietää. Muistan pysyä niissä matkoillani. Kyllä, matkasi suunnittelulla voi olla suuri merkitys. Oppitunti 31. Uusien taitojen oppiminen. Päätin kokeilla sitä ja oppia jotain uutta tänä vuonna. Se on jännittävää. Käytkö kursseilla vai opitko itse? Pidän mieluummin tunneista, koska se on mielestäni jäsennellympi. Tuossa on järkeä. Opettajan saaminen voi auttaa selventämään asioita nopeasti. Täsmälleen. Lisäksi vuorovaikutus muiden kanssa pitää minut motivoituneena. Olen samaa mieltä. Joskus ryhmätoiminta voi tehdä oppimisesta nautinnollisempaa. Entä sinä? Miten opit mieluiten? Yleensä opin itse, käyttämällä verkkoresursseja ja videoita. Se on myös hieno lähestymistapa. Se mahdollistaa joustavuuden aikataulussasi. Oppitunti 32. Ilmaiset palvelut. Ei, sinua ei veloiteta vaihdosta. Se on täydentävää. Se on hienoa kuulla. On aina mukavaa, kun yritykset tarjoavat ilmaisia palveluita. Täysin. Se osoittaa, että he välittävät asiakastyytyväisyydestä. Kyllä, ja se voi todella rakentaa uskollisuutta asiakkaiden keskuudessa. Onko sinulla koskaan ollut huonoja kokemuksia, kun jotain on vaihdettava? Onneksi ei. Mutta olen kuullut tarinoita, joissa yritykset veloittavat lisämaksua. Se voi olla turhauttavaa. On virkistävää, kun yritys ottaa vastuun. Täsmälleen. Se saa minut palaamaan todennäköisemmin paikkoihin, jotka kohtelevat asiakkaita hyvin. Täysin. Hyvä palvelu voi vaikuttaa kokemukseemme. Oppitunti 33. Vuokravaihtoehdot. Meidän pitäisi tutkia saatavilla olevia vuokra-asuntoja haluamallasi alueella. Kyllä, se kuulostaa suunnitelmalta. Pitäisikö meidän varata suoraan vai välittäjän kautta? Varaustoimiston kautta voi joskus tarjota parempia vaihtoehtoja. Se on totta. Heillä on usein pääsy tietoihin, jotka eivät ole verkossa. Täsmälleen. Lisäksi he voivat auttaa kaikissa kysymyksissä tai huolenaiheissa. Onko se mielestäsi kuitenkin lisäkustannusten arvoinen? Se voi olla, varsinkin jos se säästää aikaa ja vaivaa. Ymmärrän pointtisi. Se, että joku hoitaa yksityiskohdat, voi olla helpotus. Ehdottomasti. Punnitsemme vaihtoehtojamme ennen päätöksentekoa. Oppitunti 34. Tyhjä kehote. Mielestäni meidän pitäisi miettiä, mitä tarvitsemme projektiimme. Se on hieno idea. Mikä on mielestäsi tärkeintä? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa hahmottelemalla päätavoitteemme. Kyllä. Selkeät tavoitteet ohjaavat toimiamme. Ja sitten voimme jakaa tehtäviä, jotta se olisi hallittavissa. Täsmälleen. On helpompi hoitaa pienempiä tehtäviä kuin yksi iso projekti. Pitäisikö meidän asettaa jokaiselle tehtävälle määräajat? Se kuulostaa järkevältä. Se auttaa meitä pysymään raiteilla. Täydellinen. Aloitetaan suunnitelmamme. Oppitunti 35. Art Supply Adventure.
Olen innoissani tästä taidekaupan ulkoilusta, siitä tulee hauska ja tuottava päivä. Minä myös. En malta odottaa, että näen kaikki tarvikkeet, jotka voimme löytää. Onko sinulla erityinen projekti uusille materiaaleillesi? Kyllä. Aion aloittaa maalauksen, joka on ollut mielessäni. Se kuulostaa upealta. Mitä värejä aiot käyttää? Minua vetää eloisat värit, ne todella herättävät taiteen henkiin. Olen samaa mieltä. Kirkkaat värit voivat lisätä kappaleeseen niin paljon energiaa. Täsmälleen. Toivon myös löytäväni kaupasta ainutlaatuisia siveltimiä. Se olisi hienoa. Erilaiset työkalut voivat todella muuttaa tekniikkaasi.